karhu ja muurahainen. Kun karhu käveli metsässä, se kohtasi muurahaisen. Karhu katseli säälien pienen muurahaisen touhuja suuren männyn juurella. Kyllä voit olla pieni ja merkityksetön. Katso, miten suuri ja mahtava minä olen sinuun verrattuna. Karhun mahtailu ei tehnyt vaikutusta muurahaiseen. Se vilkaisi karhua ja sanoi: Sinä olet minua suurempi ja ehkä olet voimakaskin, mutta et ole niin voimakas kuin minä. Karhu alkoi nauraa huvittuneena. Muurahainen odotti kohteliaana, kunnes karhu rauhoittui. Ja sanoi sitten: Me voimme kokeilla. Kumpikin kantaa itsensä kokoisen kiven leuvoissaan männyn latvaan. Kaikkea tässä vielä murisi karhu, mutta suostui. Muurahainen otti maasta kokoisensa kiven ja kantoi sen leuvoissaan männyn latvaan. Sieltä se huusi: Täällä ollaan. Muurahainen toi kiven takaisin alas. Karhu yritti saada leukoihinsa oman kokoisensa kiven, mutta ei hän siitä tullut mitään. Ei kannattanut edes haaveilla, että karhu saisi kiven männyn latvaan. Ei auttanut karhun muuta kuin myöntää, että oli hävinnyt pienelle muurahaiselle. Karhu tuli niin vihaiseksi tappiostaan, että otti muurahaisen kämmeneensä ja söi sen. Ja siitä lähtien karhut ovat syöneet muurahaisia.